Nyt tulee jälleen sieltä Frölunda vaarallisesti ja sieltä se menee luistimesta epäonnekkaasti. Taitaa olla Kemiläinen, kenen luistimesta se menee lopulta tuo kiekko maaliin. Joka tapauksessa Frölunda siirtyy ottelussa 1-0 johtoon hieman onnekkaallakin tavalla. Harmittavasti nyt pelaajan luistimesta kiekko menee sinne Tarkinen selän taakse. Tarkilla tuossa nyt ei paljon jakoja ollut. Lundqvist on tätä maalia myöskin pärkkäämässä. Katsotaanpa vielä tilanne kertaalleen, joten näin tulee Frölunda. Kiekkoa laitaan ja sitten siihen. Ja kyllä se menee sieltä Jyppelaajan luistimesta valitettavasti. Syöttöä tavoitellaan maalin edustalle. Nyt on paikka tulossa sinne maalin edustalle. Tarkin nopeat jalat selvittävät tilanteen. Sieltä alakulmasta poimii Tarkki tuon. Ja Hotakainen kiekossa. Hotakainen lyö kiekon Frölundan päätyyn. Frölundan puolustus hakemaan. Salmio on ylhäällä karvaamassa. Ja Frölunda selvittää Salmiolta hyvät veivit kuitenkin. Ja paikka tulee Taville. Janne Tavi iskee siitä. Rystyltä komeasti kiekon häkkiin. Salmio teki loistavan karvauksen syvällä siellä. Frölundan päädyssä riistää kiekon, syöttö Janne Taville ja Tavi nostaa rystyltä maalin kattoon. Ja Jyp tasoittaa 1-1. On ollut köysissä tässä Jyp, mutta sieltä se tulee terävällä laukauksella, rannella, rystylaukauksella. Tässä vielä Salmio tekee kovasti töitä, tulee tähän karvaamaan, pelaa kiekon. Tavi on siinä ja nostaa rystyltä aivan maalin kattoon nätisti. Sitten tullaan jälleen kiekkoa Abbottia kiekon hyökkäysalueelle ja Frölunda saa pikkuhiljaa ylivoimakuviotaan kuntoon. 1-20 vielä 5-3 vastaan Tömmernees hakee Abbottia. Abbott maalin kulmalle, uudestaan Abbott jälleen maalin kulmalle ja sillä toisella kulmalla on myöskin valmiina Andreas Jonsson. Hänelle kiekko tulee sitten Tömmernees, Jonsson tulee röykkäätti ja sitten jää pelattavaksi sinne Ryan Lashille. Tyhjää tilaa ja Ryan Lash ei näistä paikoista kyllä erehdy, vaan iskee sinne puolityhjään maaliin. Tuohon poikittaisiin ikkeeseen Tuomas Tarkki ei millään ehdi. Ryan Lash maalin tekijänä ja Frölunda siirtyy ylivoimalla 2-1 johtoon. Siinä oli Lashillä kyllä aika helppo työ lopulta iskeä kiekko maaliin. Tässä se vielä tulee. Andreas Jonsson antaa syötön hetken kuluttua tuosta noin. Ja siellä on Ryan Lash maalin kulmalla ja hän iskee sitten. Iskee sitten tuosta tyhjään pesään ja se on 2-1. Pääseekin tuohon firman väliin, ei pääse kunnolla, hakee kyllä kovan takauksen sitten Lehtonen. Lehtonen pudottaa vähän siihen alaspäin, taistelee sitten kulmauksessa kiekon kanssa. Menettää siellä, nyt on sitten tuossa paikka Filmanilla. Ja häneltä vedetään siitä vähän puserosta ja käsi on ylhäällä ja mikä on rangaistus, tuleeko peräti rangaistuslaukaus? Vai mitä siitä tilanteesta seuraa? Tuomas Pilman on päästä siitä karkuun, mutta ei pysty viimeistelemään tasoitusmaalia. Tässä vielä tämä tilanne. Pilman tulee. Ja häntä vähän vedetään sieltä mailalla ja käsi nousee sieltä kyllä tuomarilla ylös. Kyllä sieltä rangaistuslaukaus tulee. Joten nyt on paikka Jypillä. 2-2 ja Tuomas Pilman ampumaan rangaistuslaukausta. Arvoitettu maalintekijä. Katsotaan onko nyt ruuti kuivaa. Pilman ampuu, mutta Lars Johansson torjuu tämän laukauksen. Ei onnistu Tuomas Pilman tässä rankussa nyt valitettavasti. Siinä tarjoiltiin mahtia. Tässä vielä Pilman Johansson ja laukaus suuntautuu aika lailla päin. Sinne painaa sitten Markus Nenonen kiekon perään. Sitten Kemiläinen kiekkoon. Kemiläinen rännittää kiekon sinne maalin taakse Salmiolle. Salmio suojaa hyvin, tulee rystyltä ja hakee vielä laukauksenkin. Eikä ollenkaan hullumpi, uutta tulee, uutta kutia. Tämä ketju tosiaan on ihan hyvässä vireessä. Tämä Salmio, Nenonen, Hotakainen pystyy pitämään kiekon siellä alueella. Sitten Kemiläinen viivassa. Kemiläinen pelaa Kaltavalle. Kaltava ampuu ja siellä on torjuntatöissä Lars Johansson. Hyvä vaihto tältä kentälliseltä, erinomainen vaihto, painetta ja myöskin laukaus kohti sinne Lars Johanssonin vartioimaa maalia. Tässä ampuu Kalteva ja maskiakin siellä sopivasti on edessä, mutta ei tule toivottua tulosta.
Toisessa erässä 1-1. Toisessa erässä ei maaleja tehty, mutta siinä puhutti kyllä varsinkin suomalaisia yksi mielenkiintoinen tilanne, jossa Tuomas Pilman taklaa Arturi Lehkosta. Ja tässä katsotaan vielä tämä tilanne. Pilman tulee ja Lehkonen ei yhtään huomaa, että Pilman tulee. Jokainen voi sitten tulkita tästä, oliko tämä päähän kohdistunut taklaus vai ei. Mielestäni sen olisi ainakin voinut jättää taklaamatta. Tässä se vielä näkyy. Tämä on juuri sitä respektiä, mitä pelaajilta odotetaan. Pilman olisi joka tapauksessa voinut jättää tämän ajamatta. Lehkosella pää alaspäin ja Pilman tulee. Se saattaa osua hiukan ehkä ensin vartaloon, sen jälkeen kuitenkin kohtuulailla päähän. Ja siitä ei rangaistusta. Jokainen voi tulkita sen, miten haluaa. Mielestäni se oli päähän kohdistunut taklaus. Tulee hyökkäysalueelle. Haastetaan siellä puolustajista Salosta, joka on tullut jälleen jäälle. Aleksi Salonen sitten jo toiseen päätyy. Hotakainen, nyt on vauhtia ja värinää tässä ottelussa. Kolehmainen ei voi mennä sinne, kun siinä oli paitsi jo tulossa. Painaa kuitenkin loppuun asti. Sitten Kalteva harhautukset. Loistava syöttö siihen. Siinä on paikka, sitä pitää tehdä. Ja sinnehän se menee. Nyt tasoittaa. 2-2. Joose Antonen tulee sieltä ja Antonen nostaa tasoituksen 2-2. Sitä edelleen Jypin hyvä vaihe tässä ottelussa. Ja näin sieltä tullaan. Jyp punnertaa 2-2. Joose Antonen nostaa upeasti tässä. Kolehmainen pelaa tilannetta hyvin loppuun. Takaa tulee Kalteva. Kalteva näkee ylösnouseen. Joo, se Antosen. Antosen yrittää. Siihen pääsee Lars Johansson hiukan väliin tilanteessa, mutta ei pysty torjuntaan. Sieltä se menee. Livahtaa kainalosta. Ja näin Jyp tasoittaa 2-2. Tässä vielä kertaalleen. Hanskakäden puolelta ja kiekko on maalissa. Robin Figren, Frölunan aloittaja. Taistelukiekko pelataan siihen Elias Feltille. Hän vaihtaa toiselle puolelle. Veto lähtee suoraan ykkösellä. Mutta tähän pääsee tarkki torjuntaa. Kiekko pysyy kuitenkin Frölundalla edelleen. Ja nyt olisi tilaa ja sieltä lähtee. Ja siellähän se on ja sen tekee Lehkonen tämän maalin. Vetää Vantaimerilla suoraan sitä ykkösellä tupaan. Ja nyt lähtee niin, että raikaa. Ja Frölunda siirtyy 3-2 ottelussa johtoon. Maalin tekijänä Arturi Lehkonen, joka rokottaa Jypiä nyt 3-2. Tässä tilanteessa katsotaan tämä tilanne vielä. Se pelataan kyllä upeasti Lehtoselle tuo paikka. Ja siinä on tyhjää tilaa tuolla. Siihen ei poikittaisliikkeeseen ehdi nyt tarkkikaan mukaan tilanteessa. Tässä tulee tämä syöttö. Lukas Bengtsson syöttää. Lehkonen vetää ykkösellä tupaan. Jyp maali tyhjänä. 3-2. Tämä on menossa kyllä nyt Frölundalle tämä ottelu. 24 sekuntia jäljellä. 24 sekuntia jäljellä. 1.31 jäljellä. Siellä Kemiläisen rangaistusta. Lundqvist tulee aloittajaksi. Joonas Nättinen häntä vastaan. Lundqvist voittaa aloituksen taaksepäin. Ja näin tulee kiekko keskialueelle. Ja siellä on siis Jyp-maali tyhjänä. Tästä kun tulee lopullinen niitti, ei tule vielä. 10 sekuntia jäljellä, kyllä tämä menee Frölunalle tämä homma. Nyt olisi vielä pieni sauma. Nyt pitää nopeasti lähteä, mutta ei onnistu. Ja siitä käytä tyhjää maali, sitä ei enää tule. Nättinen vedetään vielä nurin tilanteessa Lundqvist. Ja sitten Jyp kiekkoon ja nyt soittaa summeri. Ottelu on päättynyt. Frölunda voittaa ottelun 3-2. Todella erikoisten ja värikkäiden tilanteiden jälkeen. Olipahan ottelu.